Herätettäpäs linnut. Good morning, birds. What are you doing? What are you doing, birds? Vielä sitä ollaan aurella perkele rivis. Hello, what's the time? How much is the time now? Hello. We look the clock. Time is 5:08. But time is 5. It's 5 minutes in eight. Hey birds, it's happy day today. Yes. Okay, ciao, goodbye. Tuossa pistin muuten ihan yhden työhakemuksen menemään. On semmonen työ, että mikä kiinnostais, niin tuota, laitanpa työhakemuksen menemään. Jos töihin niin kun mennä, niin se pitää aamulla olla sillä, että ei vituta mennä sinne, että tuota, minä en mitään mansikoita kyllä poimi, enkä pikkukiviä, että se pitää olla mukavata hommaa. Etiäläpä on sillä, että jos nää nyt johonkin laitat hakemuksen, niin niihin on ihan vituusti hakijoita. Se on ihan arpapeliä, että tuota, piässäkö. Mutta sanoo, että tuo työ, mihinkä minä hajin, niin se on vähän semmonen, että se on vähän semmonen paskanen työ. Semmonen, että siihen ei mitkään hienostelijat kyllä hae. Sen minä tiedän. Mitkä hienohelmät ei hae siihen, että tuota, siinä saattaa jopa kakka vähän kakaan tuoksu tulla nokka, mutta siihen minä olen jo näihin likaisten persereikien kautta tottunut, niin tuota, niin minä laitan, niin siihen minä kirjoitin ihan siihen hakemuksen, että minuahan ei paskahan juu haettu, että näin poispäin, että tuota, en sääkähän kyllä. Ja minä tykkään enemmän semmoista työstä, missä niinku, mistä toimista hommista minä en. Minä tykkään just semmoista työssä, missä pitää tehdä ja touhuttaa, että se on mulle just jotkut meistä työttää tuommoiset tai tämmöiset, missä hirveästi varastomiehet, hommia, kaikki tämmöiset, missä touhuttaa, jos olla koko ajan pyöriä siellä, niin mutta jos pitää paikalla olla, niin ei vittu, en minä en semmoista hommista, vittu, minä rupeaa vituuttamaan niin vituusti, että minä sanon sille työnantajalle vittu tahansa vittu. Poliisit pojat on parkissa. Siltä, että ei lumeet ihan heti tule. Suottahan se ripsatto aina, mutta milloinka sitten pysyvät lumeet tullut, niin se on eri asia. Se on sitten eri asia, se saatana. Käyvät tosiaan niitä postia kahtamassa, onko tullut ja nythän minä olen tehnyt silloin, että minähän en kaikkia kirjeitä videolla lue, että tuota, kun niistä on suuri osa niin aika identtisiä toisista, että niissä ei ole mitään oikeastaan eroa, kun joku lähettää, että ne kaikki alkaa samalla lailla, moropottu, mitä kuuluu ja näin poispäin, että minä luen vaan semmoset, missä olisi ottaa niin asioitakin sitten. Mutta aina jos niissä on kirjekuori sitten, niin vaikka minä en luekaan, niin kirjekuori minä kyllä tarjoan, niin se laitan silloin tulemaan, mutta kaikkia en välttämättä videolla käy läpi, että jos ne on niin samanlaisia toisista, että terve pottu ja blää blää blää. Ajattelin lähettää vähän fanipostia, sä saat tosi hyviä videoita ja jatka samaan malliin. PS, laita tarjoja ja nimmari tulemaan, tarvitsin Eetu. Niin kuin tämäkin kirja, niin nämä on kaikki ihan identtisiä tosissa. Näissä on aina tämä, että teet hyviä videoita ja jatka samaan malliin. Ja sitten lopussa se PS laita tarjoaa. Kun ollaan nyt ihmiset rehellisiä, enhän minä nyt aina voi tehdä hyviä videoita. Nyt paskaruita jaa. En tiedä, tulisiko. Se voisi hyvällä turilla tällä viikolla jo mikseri tulla. Hyvällä turilla voisi tällä viikolla mikseri jo tulla. No nyt, jos se nyt tulisi tällä viikolla, niin tänä viikonloppuna ei nyt ainakaan radiota vielä silloin olisi, että sinne pitää testata sitten ja se jättää ja blää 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 kaikkea vielä, niin, mutta se
en. Sitten se, että sitä seuraava viikonloppu se voisi olla mahdollista, että sitten kun se tullut, niin sitä seuraava viikonloppu sitten, niin sitten voisi olla mahdollista, että olisi lähetys. Lähetys ja näin pois. Hyvää huomenta, Suomi! Kiiseliä tuossa tallin. €20, 13,99 litraa. No niin, lähdetään me pois. Tarvitaan järjestämään semmosia parinvaihto, joku semmonen perustayhdistys tai semmonen, ja sitten kunnon kekkerit parinvaihto, ja siellä nussittais kaikki kaikkia. Ja sielläkin jos on katsovissa, niin semmosia, jotka on seurustellut, niin ottakin vaan yhteyttä, niin ollaan parinvaihto, tulette ja olla ja minä nussin sinun akko ja sinä minun akko ja läpsystä vaihto aina. Ja se on niinku 5/5. Tämmöstä. Tämmösiä ajatuksia tuli potulle tähän heti aamutuimmaan. Keskiviikko aamu. Mitähän minun piti sanoa, just kun minä rupesin videota tekemään, niin minähän aina videolla paljon niinku keskityin just tämmösten vihaajien ja trollien viesteihin, mitä ne mulla aina lähetteli ja näin. Niin. Mutta täytyy sanoa se, että se on niinku ihan, se on näin pieni osa, että mitä minä olen kertonut niinku videolla, mitä viestiä mulle on tullut, että se on niin minimaalinen osa, että sitä tullut ihan uskomattomia viestiä välillä ja niitä mennään laajasta laittaan tappouhkauksista paikka minne ja kaikenlaista provosointia koetetta ja näin, mutta ei minä tosissaan videolla niistä sen kummasemmin ruppee niitä erittelemään tänne, niitä viestejä lukemaan niin kuin ne ilmeisesti luuloo. Suurimmalle osalle minä vaan vastaan niin, että tulukkee sen oman pään nuammassa ja ottaa asioita ja sen jälkeen minä vastaan ennen mitään ja Nähän sillä kun pään nuammaa tuli sanomaan, niin kävisi niin, että 1, 2, ding dong, blackout! Houston, we have a blackout. Roger that!